Sovitaan alkuun, että kaikki meistä on ennakkoluulottomasti hyviä ihmisiä ja haluaa rakentaa paremman maailman. Tässä sarjassa mä kommentoin ja kopioin Jussi Halla-ahon blogia nimeltä Skripta, kirjoituksia uppoavasta lännestä. Ja tänään puhutaan siitä, että painaako maahanmuuttaja oikeasti Suomessa pitkää päivää, niin kuin vihreiden kansanedustaja Ozan Yanar on väittänyt. Suomen suurin maahanmuuttajaryhmä ovat somalit, ja he eivät suoriudu erityisen hyvin työmarkkinoilla Suomessa. Maassamme asuvien somalian kansalaisten työllisyysaste on 13,2%, ja huonommin menee ainoastaan irakilaisella, joiden työllisyysaste on 13,1%. Somalian sopeutumista tuottaviksi yhteiskunnan jäseniksi on odotettu jo yli 20 vuotta, ja irakilaisten hieman vähemmän aikaa. Ja syyksi näiden maahanmuuttajaryhmien surkean työllistymiseen on sanottu olevan se, että Suomen rasistiset työnantajat eivät palkkaa väärän värisiä tai väärän nimisiä työnhakijoita. Tällainen näkemys muuttuu vähän kyseenalaisemmaksi, kun huomioidaan se, että jostain kumman syystä aivan yhtä eri väriset ja eri nimiset Kenian ja Nepalin kansalaiset ovat työllistyneet paremmin kuin me suomalaiset itse heidän työllisyysasteensa ollessa yli 70%. Ja Kenia on ihan Somalian vieressä, ja Kenia on sulkenut rajansa Somaliaan, koska he eivät halua somaleja Keniaan. Joten ehkä kyse voisi olla siitä, että eri paikoista tulevilla ihmisillä on erilaisia ominaisuuksia heidän kulttuurinsa takia. Maahanmuuttajien työllistymistä tutkinut Risto Karinen selittää asiaa sillä, että se on eri asia, tuleeko maahan luku- ja kirjoitustaidoton pakolainen vai koulutettu työnhakija. Ja tämä voi olla osittainen selitys, mutta se ei riitä kyllä täysin. Nepalilaisista suurin osa työskentelee nimittäin siivoojina, lähetteinä, ravintolatyöntekijöinä ja postinkantajina, eli sellaisissa ammateissa, joihin ei tarvita varsinaista koulutusta tai ainakaan kovin korkeaa koulutusta. Huhtikuussa vuonna 2012 Hesari teki jutun maahanmuuttajien työllistymisestä, jossa haastateltiin nepalilaista pakolaista nimeltä Kumar Khatri. Hän kertoi nepalilaisesta työkulttuurista seuraavaa, sitaatti. Emme halveksi mitään työtä. Meillä insinööri voi hyvin lakaista lattioita. Sitaatti kiinni. Nepal ja Kenia ovat myös kummatkin maailman köyhimpien valtioiden joukossa, joten ei liene syytä epäillä heidän koulutusasteensa olevan erityisen korkea, joten miksi heidän työllisyysasteensa on yli 70% siinä missä somalien ja irakilaisten työllisyysaste on 13%? Nämä erot eivät selity ihonvärillä tai tulijoiden lähtöolosuhteilla, joten voisi pitää todennäköisimpänä, että ne selittyvät tulijoiden erilaisella asenteella. On mahdollista, että nepalilaista ja kenialaista yksinkertaisesti kiinnostaa tehdä duunia siinä, missä somaleita ja irakilaisia ei kiinnosta tehdä duunia. Ja Suomi ei voi mitään sillä, miten maailman eri kolkissa suhtaudutaan palkkatyöhön tai oman perheen elättämiseen, mutta Suomi on vastuussa siitä, millaista motivaatiota se tarjoaa tulijoille. Ongelma on nimittäin siinä, että Suomessa voi aivan hyvin elää tekemättä mitään meidän yhteiskunnan eteen, ja meidän somalivähemmistö on elellyt jo yli 20 vuotta yhteiskunnan tukien varassa, eivätkä he näe sitä ongelmana. Nepalilaiset taas eivät työllisty siksi, koska olisi pakko, vaan siksi, että heillä on muita motiiveja. Ehkä he kokee, että muiden rahoilla eläminen on ihmiselle häpeäksi, tai he yksinkertaisesti pitävät työn tekemisestä. Suomen ongelma ei edes tiivisty siihen, että se ei kannusta ongelmatapauksia töihin, vaan Suomi suoranaisesti kannustaa näitä ryhmiä olemaan tekemättä töitä. Ja tälle asialle pitää tehdä jotain konkreettista, sillä näiden ryhmien koko kasvaa sekä maahanmuuton että korkean syntyvyyden seurauksena. Suomen tulisi luopua asumisperusteisesta sosiaaliturvasta, jonka perusteella kuka tahansa Suomessa laillisesti oleskeleva on oikeutettu sosiaaliturvaan. Myös kaikista maahanmuuttajille suunnatuista tulonsiirroista on tehtävä ehdollisia ja vastikkeellisia. Kun joku maahanmuuttajaryhmä on ollut vuosikymmenen työttömänä, niin olennaista ei ole se, että tuottaako maahanmuuttajien työpanos yhteiskunnalle arvoa, vaan tärkeintä on sopeuttaa heidät elämäntapaan, johon sisältyy aamuherääminen ja töihin lähtö. Mikään ei tuhoa ihmisen työkykyä niin tehokkaasti kuin työttömyys ja päivärytmin puuttuminen, ja sama pätee niin maahanmuuttajiin kuin kantaväestöönkin. Tällä hetkellä Helsingin ja muutaman muun kaupungin lähiöihin on muodostumassa maahanmuuttajien yhteisöjä, joiden ainoa koske
kosketuspinta muuhun yhteiskuntaan on Kela. Ja näissä yhteisöissä kasvaa seuraavan sukupolven lapset, joiden elämässä ei ole ainuttakaan työssä käyvää aikuista. Ja pitäisin mielessä sen, ettei mikään lisää kantaväestön kielteisiä asenteita yhtä tehokkaasti kuin se, että tietyn väriset ihmiset notkuvat tyhjänpanttina yleisillä paikoilla. Mikäli tämä asia jätetään somalian ja irakilaisten oman aktiivisuuden varaan, niin mitään ei tapahdu. Ja siksi tämän on oltava yhteiskunnan tehtävä. Tulokkaille on järjestettävä aivan mitä hyvänsä työtä, koska tekeminen sekä ylläpitää heidän työkykyään, että estää heitä olemasta julkisilla paikoilla tyhjän panttina saamassa tuomitsevia katseita kantaväestöltä.